Kosicessa pelattu reilut 8 minuuttia. Ken-Andre Uulinpajaa maalille. Epäselvä tilanne. Siellä Uulimpia jo leivotaan maahan. Jack Johnson katselee vierestä. Kamera osoittaa kuitenkin, että kiekko on maalissa. Ja hidastuksesta seuraavasta näemme, miten se sinne menee. Sieltä lurpsahtaa maaliin ja Norja siirtyy 1-0 johtoon. Jyri Rönn näyttää maalia ja Norja johtaa Kosicessa 1-0. Vajaa minuutti Norjan 1-0 maalin jälkeen. Anders Bastiansen pääsee alivoimalla karkuun. Varma viimeistely ja Norja 2-0 johtoon. Tässä näemme Greg Schmidtiltä karmea harhasyöttö ja tämän kevään Ruotsin mestari Färjestadista laittaa kiekko varmasti reppuun. Norja virittelee jo kisojen toista jymypaukkua. Eteenpäin, nyt ei pelata enää ylivoimaa. USA on kuitenkin vahva painostus päällä. Chris Kreider syöttää ja takatolpalla on Nick Palmieri ja siitä tulee kavennus. Tässä vielä Ryan Shannon syöttää laitaan, Chris Kreider ja sitten Nick Palmieri, New Jersey Devilsin hyökkäjä laittaa kiekon maaliin. Niin kuin näette, luistimesta kiekko menee Norjan maaliin. Jyri Rönn lähtee sitä tarkastelemaan. Ottelun toinen erotuomari. Tämä hirrotus osoittaa, että Palmierin vasemmasta luistimesta kiekko menee maaliin. Mutta Rönn ei näe tilanteessa potkuliikettä ja näin USA tulee edelleen. Chris Porter, sitten Kevin Shattenkirk ja sitten luukulle sieltä löytyy Jack Skill, Chicago Blackhawksin pelaaja. Ja USA tasoittaa 2-2. Siinä näette Ryan McDonough, Tim Stapleton ja lopulta Jack Skill tasoittaa pelin 2-2. Siinä näette Stapletonilta oivaltava syöttö. Mies, joka Jokereissa Ville Leinon ja Tommi Santalan kanssa muodosti erittäin vaarallisen ketjun 07-08 kaudella. Hyvin liikkuu kiekko nyt USAlla. Shattenkirk, Ryan Shannon ja sitten Nick Palmieri. Illan toinen maali ylivoimalla pienestä kulmasta. Hieman menee myös Haugenin piikkiin tämä maali, mutta kyllä tehokkaasti USA liikuttaa kiekkoa. Tässä vielä Shattenkirk, Shannon. Kahdella kosketuksella Palmierille ja kahdella kosketuksella tolpan alajuuren kautta USA 3-2 johtoon. Näin avausottelussa on Ruotsin kellistänyt. Norja on menettänyt 2 maalin johtonsa ja USA on pelastamassa lähtemässä. Ei lähde tai ei tule syöttöä sinne kuitenkaan. Stepan, Fowler, Johnson, Stepan ja siihen keskelle ja lukemat ovat 4-2. Maalin